Andrei Aleen uutena kasvona hyppäät rupaan mukaan, niin minkälainen hyppäys on? No, hyppäys on erittäin mun mielestä se on ollut sellainen pellehyppy. Oli kyllä tosi kiva. Mä sanoin aikaisemminkin tuossa jo muille tyypeille, että oli kyllä niin poikkeuksellisen hauskaa tehdä tätä. Ja ilmatiiri ollut vaan jotenkin todella mukaisesti tempaava ja tosi helppo niin tulla uutena tyyppinä tähän kokonaisuuteen mukaan. Kerro omasta roolihahmostasi. No, paljastamatta nyt mitään suurempaa Christopher Lundista, niin hän on tämmöinen erittäin moderni muutosjohtaja, joka tulee pistämään romaan integroimaan vähän tämmöisiä niin uudenlaisia teemoja ja tapoja työskennellä ja modernisoimaan kaikkea, niin kuin poliisityötä, mikä on ehkä suuremmalle osalle tästä porukasta aikamoinen shokki. Onko sinulla aikaisempaa kokemuspohjaa poliisiin, tai oletko törmännyt ollut virkavallan kanssa tekemisissä? En ole tolla tavalla. Mua joskus kuulostettu skeittaamisesta, kun mä olin ehkä 12. Itse asiassa roballa, mutta ei sen lisäksi. Ei. Aika puhtonen olen ollut ja pyrin tekemään asiat silleen, että olen myös tulevaisuudessa, mutta ei tuolla tavalla kyllä virkavallastuttanut. Aikaisempaa kokemusta. Mitä sieltä puhuttelusta selvisit? Heidän oli vaan pakko kuulla niin kuin, meitä skeittaamisesta koulun pihalla. Se oli ihan älytön juttu. En mä oikein muista siitä mitään, mutta siis joo, selvittiin oikein hyvin.